Velho Dolph 10-3 pelaajahaastattelussa Velhoista. Velhojen kolmannen maalin tehnyt Topias Simonen. Topias, se oli aika vaikea peli teiltä. Mikä päällimmäinen fiilis, mistä se tänään johtui? No, ei se helppoa ole se pelaaminen, jos päästetään kaveri kolmen maalin johtoa heti ekassa erässä. Että omista pallon menetyksistä rankas kaveri aika hyvin ja yhdellä tästä tullut sinne. Sitten eka erä se 1-3 maali. Niin teillä nyt ei varmaan kukaan ottanut, että velot siellä kärkikahinoissa on, mutta kauden alku on ollut vaikea. Näkyykö se tuossa joukkossa tällä hetkellä? No, ei se oikeastaan reenissä näy, että vielä riittää paljon motivaatiota jokaisella joukkueella sillä, että into on reenissä vielä. Niin, Wolfs pääsi aika monta kertaa tosiaan riistojen kautta sitten teidän palollisista virheistä siinä rokottamaan, niin kuinka paljon tuolta tuolla erätauolla aikalisellä terotettiin tuon pallon kanssa touhuamista? No, kyllä Simo sanoi aika paljon siitä, että pitää huolella. Ja nyt viikko ollaan reenattukin sitä pallollista peliä, että ei saa niin kuin huolehtaisi pallosta enemmän. Ja, silleen, ja sitten Simo vielä muistutti aikalisällä siitä. Ja, silleen, kyllä se niin kuin parani siitä kolmen erän alusta aika silleen hyvin, mutta ei vielä riittävästi, että silti tulee niitä pallonmenetyksiä ja helppoja pallon niinku menetyksiä vastustajille. Niin Velhojen kausi muistaakseni jatkuu ensi viikolla, eikö ollut? Joo, taitaa olla keskiviikkona Jymyyn kotihallissa. No sekin varmaan menee niihin otteluihin, missä sitä voittoa avauspisteitä niin pitää lähteä hakemaan. Joo, niistä haetaan sitä hyvää voittoa nyt. Kaikki nyt siihen keskitytään. Unohdetaan tää peli ja keskitytään siihen. Kiitos. Kiitos. Haastattelussa Velhojen päävalmentaja Simo Leppänen. Simo, ensimmäinen erä ei varmasti sellainen alku, mitä tuolle ottelulle halusitte. Minkälaisen fiiliksen tää ilta jätti valmentaja? Eihän se ihan suunnitelmien mukaan tosiaan se alku mennyt, eikä siitä sitten tää peli muuteskaan loppua kohti. Että vähän on nyt henki niin sanotusti meillä hukassa ja sit se aiheuttaa tuolla pelissä taktisella puolella myös aikamoisia nukahuksia ja sit välillä järki unohtuu, että otan omaan piikkiin, niin kyllä aika paljon ei ole muutaman pelin nyt saatu äijiä heräteltyä niin kuin pitää sitten. Olihan siinä sitten tietysti, jos rupeaa jossittelee se, sitä mä en yleensä tykkää tehdä, mutta olihan siinä tonttia laittaa kuulla maaliin eka erän lopussa useampaankin otteeseen ja sitten kaveri tekee vikalla sekunnilla 3-0, niin ne on aika isoja henkisiä juttuja, kun lähdetään tonne koppiin. Siitä vielä äijät aika hyvin kasas ja toinen erä oli ehkä parasta meiltä, mutta ei tässä voitaisiin elätä palloa maaliin ja aika nopeasti sitten ratkaisi kolmanteen erään. Niin teillä nyt alavireinen kausi, mutta tulevalla viikolla Nurman Jymyä vastaanottelu, joka joko ruvetaan puhumaan niin sanotusti, että nyt on jo pakko ruveta pisteitä raapimaan. No kyllähän se on yksi päävastustajista, että eihän se pelihän se on muiden joukossa, mutta onhan se ihan selvää, että se on meille tosi tärkeä matsi ja se on taas näitä uusia mahdollisuuksia tulee koko ajan, mutta niin se vaan on, että se on uusi mahku taas keskiviikkona avata pistetili ja lähdetään kyllä sitä vimmatusti tekemään. Pitää yrittää tässä saada äijien henki koholle muutama päivä aikaa ja yhden treenit vielä tässä. Siellä kokoonpanossa tänään paluun teki Jesper Kauhanen. Miltä se Jepen pelaaminen valmentajan silmään näytti ja mitä se Jeppe tuohon joukkueelle pystyy tuomaan jatkossa? No Jeppehän on semmoinen, puhutaan pelurista, juonikas pallonkaan ja pystyy tekemään odottamattomia ratkaisuja. Semmoista meidän hyökkäys on kaivannut, että vielä ei ole kaverilla ihan ollut pitkään poissa, tuosta harjoitusringistä oli aikaisemminkin poissa ja nyt sitten on ollut muutaman viikon mukana, että nyt hyppäs peliin, että vielä on tuntumassa ja pelikunnossakin hakemista, mutta varmaan se pelaamalla tulee kuntoon ja harjoittelemalla, että saadaan vielä hänestä enemmän irti. Hyvä, kiitos Simo ja tsemppiä. Kiitos. Oulsista pelaajahaastattelussa maalin tänään räpännyt Petri Niemelä. 10-3 voitto, ilmeisesti
kohtuu hyvillä fiiliksillä lauantai-illan viettoa. Joo, kyllä, kyllä maistuu. Voi sanoa näin, että oltiin kyllä tänne aika hyviä. Kääntöjä reinattiin viikolla ja ne parani. Ja kapteenien kapteeni. Tällä viikolla itse oli viikkokapteeni, niin mä kyllä sanon pojille, että kyllä se pitää voittaa, kun nyt kerrankin hyvä kapteeni tuossa joukkueessa. Heti näkyy. Niin mitä kapteeni teki, kun Juho Sorri tänään niin tuommoisessa lieskassa? No, koitin tsempata kovasti. Mä oon yleensäkin aika hyvä semmonen tsemppipelaaja. Koitin pitää humoria yllä ja yllätyi itsekin. Tuo on ihan kiva tuo kapteeni homma. Siinähän on eri mieskentällä niin sanotusti. No tämä oli kuitenkin ollut sille tietyllä tavalla sellainen peli, mikä pitää voittaa ja se ei aina ole tuottanut noin tasapainoista esitystä, niin oliko tänään myös tuo latautuminen juuri sopiva tuohon otteluun joo? Joo, kyllä oli. Kyllä me vähän puhuttiin ennen peliä, että tästä ei tule sellaista nurmapeliä, että ohipelejä enää katella. Ja siltä se näytti, kaikki oli valmiin. Ensi viikonloppuna sitten tiukka tupla LASPia ja Appeita vastaan, niin minkälainen reeniviikko kapteeni tuohon joukkueelle virittää, että no, pistettiin kartta? Pikkusen fysiikkaa, pikkusen lajia, huumoria koko viikko ja eikä siinä. Laitetaan kaksi peliä himaan ja lähdetään taas uuteen viikkoon. Kaksi kovaa joukkuetta tulee kyllä siitä hyvässä niin, että LASP on parantanut varsinkin aika hyvin tälle kaudelle, mutta kyllähän me voitetaan kenet vaan kuin kapteeni. No niin, kapteenille kiitos ja kiitos. Hauskaa illaita. Kiitos, kun myös. Ja viimeisenä vuorossa Olssin päävalmentaja Harri Naumanen. Ensinnäkin onnittelut Harri hienosta voitosta. Tuossa viikolla pohdiskelit, että mikä se kulma tähän otteluun on, että joukkue suoriutuu ja latautuu onnistuneesti, niin mitkä ne oli, kun noinkin hyvä esitys joukkueelta tänään saatiin. Joo, varmaan suurin teema tällä viikolla oli, että tutkittiin vähän, että mistä me saadaan niitä palloristoja yleensäkin ja miten me saadaan niitä käännettyä nopeammin maalipaikoiksi, että se on ollut aikaisemmin vähän ongelma, että meidän tuolla idas hyökkääminen on ollut ihan kohtuullisella tasolla, mutta tämmöinen nopea hyökkääminen niin on ollut vielä vähän kohtuu hidasta, niin siihen katsottiin semmoisia juttuja myös auki. Se tuntui, että niin tänään saatiin aika hyvin niistä maalipaikkoja ja ihan maaliin astikin palloa. Niin kuinka paljon siinä ennen peliä mietit, Vellalla kuitenkin selkeä syömähammas tuo Tuonosen ja Ahokkaan johtama viisikko, siinä aika pitkään mentiin ykkönen vastaan ykkönen, niin oliko se ihan suunniteltua vai tuliko se vähän niin kuin siinä pelin mukana vahingossa? Kyllä se oli sen verran katsottu, että niin meillä oli kuitenkin halopan kentän alla oli kokeilu pakkipari Kristian Viander, että ne saa kyllä trattua vastustajan ykköstä myös pois, että sillä yritin pitää sen rytmin siinä. Niin siinä Eetu jäs ensimmäisessä erässä pahannäköisessä yhteen törmäyksessä tippui pois ja hieman meni kentällisetkin sitten siinä uusiksi, mutta tänään ilmeisesti joukkue oli sillä lailla fokuksessa, että tollaiset asiat ei vaikuttanut keskittymiseen. Joo, eikä se tavalla antanut sillä tavalla isoa stressiä, että siinä nyt tuli Hirsi Korpi siihen kenttään, joka aikaisemmin myöskin pelannut siinä kentässä, että ei se tavallaan kenellekään oudo tilanne ollut. Että aina mikä tuli, että Tiira sitten joutui pakiksi siirtymään, niin vähän aikaa ja sitä opettaa pelannut, mutta hyviä se meni sitten. Kausi jatkuu ensi viikon loppuna LASPia ja Happeita vastaan taas kotikentälle. Ja jos nyt jäs tuossa joutuu huilaamaan, niin pakkiosasto alkaa vaikuttaa aika kapealta. Miten siinä valmennus tuon joukkueen tulevalla viikolla saa taas hyvää latinkin kovia otteluita varten? No niin, en usko, että ihan sillä tavalla jos isoja ongelmia, että miten saa. Totta kai saa pitää vähän pyöritellä taas, että miten joutaanko taas hyökkää ja siirtymään pakiksi enemmänkin, mutta. Siinä ei ole vielä liikaa käännetty ajatusta ensi viikkoa, että katsotaan. Onnittelut Harri ja hauskaa lauantaille jatkoa. Kiitos.